Hei Sanalla! Hei San! Mä onnistuin taas. Repelen tän yhden lähtölaskennalle täällä. Joo. Joo, joo. Ja pist. Joo. Eli tää tällainen Tris. Niin, tai tää toinen Ruotsin tulijaisarvo. Tukholmasta. Ja mikäs tää tämmönen... Tukholmasta. Ja mikäs tää tämmönen... Tässä on nostalgiapelilogoja näin paljon. Joo. Mutta hei, tämä on, tämä on hyvin perinteinen, ainakin liekö ihan 80-luvulta asti, ellei vanhempikin heillä ollut. Että kun meillä on se S semmoinen niin kuin iät ajat ollut, niinpä, niin heillä on tämä Trislot. Ja jopa 100 tonnia kuussa, siis kruunua, eli 10 tonnia euroissa suurin piirtein. 10 tonni kuussa 25 vuoden ajan. Mm. Mutta sepä se on sillain, että... Ei välttämättä, vaan jos saa sen ison voiton, niin sä pääset sinne aamutelevisioon TV-lähetykseen. Ja siellä sitten niitä nostellaan ja raputellaan niitä, että mitä voitti ja kuinka pitkän ajanjakson ajan ja muuta. Että YouTubessa on semmoinen videokin, missä joku suomalaismies voittaa ihan kivasti. Niin, eli tuolla saa sen per kuukausi ja sitten on nämä telkkarit, niin pääsee sinne televisioon. Televisioon. Ja täällä oli pienin voitto on 30 kruunua, eli tämän arvon ostosumma, about 3 euroa. Joo. Ja isona sitten 2,7 miljoonaa kruunua. Joo. Ja tämä on ihan mukavasti, että tässä on tuo palautusprosenttikin laskettu tähän, näin, ilmoitettu tähän. Että tämä on tosi täsmällinen mun mielestä tämä voittotaulukko ja hyvin, hyvin tiedotettu. Ja sitten siellä on tosiaan vielä noita... Toi extra chance sen ruutu. Joo, eli voi vielä kymmenkertaistakin sen voiton. Niin. Mutta joo, katsotaan rautella. Tai jännä, että me ollaan ennenkin tämmönen raputeltu, niin eipä sitä enää muista siitä joo. Nyt. Ja tää on voimassa tuohon aikaa. Asti. Ja K18 Svenska Spel on tämä heidän veikkaus. Ja vielä apuluurikin, jos pelaat liikaa. Pelaammeko liikaa? Pelaatko liikaa silleen Niilo? No joo. Ja täällä on sitten tähän vanhaan tyyliin, mitä meillä ei ole enää ollut vuosikausiin, niin, ja niin kuin virolaisissakin, että elää meneen raavuttamaan. Ei siihen, ei sitten. Ja mitäs meillä on kolikkona? Ah niin joo. Fem kruunor. Eli pieni arpa, iso kolikko. Joo. 7-8, hei se on vanhempi kuin minä. Niin. Rasti seinään. Ensimmäinen nostalgialoko. Kuusi kymppiä. Eli noin 6 eukkaa. Miksi se ei ollut nyt tommosen symbolin sisällä? En tiedä. Varmaan jos osaisimme paremmin ruotsia, niin olisimme osanneet lukea niistä ohjeista. Joo. Nyt... Saa meitä tyhmiä neuvoa sitten kyllä. En miljoon. Tarkoittaako tämä nyt sitä kuussa summaa nyt, kun joo, on tässä? Joo, niin taitaa olla. Mieti, sä oot 6 eukkaa kuussa. No joo, mutta jossakin on 25 vuoden ajan. Niin... 100 000. Kaikki on vielä eriä. Joo. Nyt näyttää hyvältä. Joo, tämmönen 10 tonne. Euroissa siis. Eli tonni taskuun. Ei kun 100. 10 tonni. 10 tonni, niin joo. 2 000 pois. Jetti. Nyt sieltä tulee se 30, niin joudutaan lähtien takaisin. Joo, olemme siis Suomessa. Ei. Pystyykö tuosta voittaa nyt mitään sitten? No, mä en tiedä, että täällä on se tähti ja sitten mä en tiedä, onko siellä mahkut vielä olla joku näistä. Joo, no katsotaan hei mitä siellä on. Tää oli ihan, tää on aika hauska tämmönen. Olis tullut kaksinkertaisena voitto. Tuplana voitto olisi tullut. Joo, ei me nyt saatu mitään tästä. Joo, mutta hei. Tämän ulkonäkö oli ilmeisesti taas vähän päivittynyt, että tulipa nähtyä tämäkin. Kukoilemiin menee. Joo. Hän. Onhan meillä näitä jo
muutamalta vuodelta. Mm. Mutta hei, tää on tämmönen kiva ja pieni. Ja mun mielestä siellä Ruotsissa on myynnissä myös tästä semmonen isompi versio. Onko siinä 2 vai 3 tällaista peliä? Että taitaa olla. Ja hinta on sitten samalla lailla moninkertaisesti enemmän. Mm. Mutta tämä oli tämä mini. Ja tässä oli tosiaankin nämä aikaisemmilta vuosilta. Tämä on niinku se kaikista vanhin, mikä meillä on. Tämä sininen on vanhin. Tämä on sieltä muutaman vuoden takaa ja tämä oli nyt tämä uusin. Pikkusen on tausta vaihtunut ja sitten nämä tekstit, mitä tässä on tässä päällä. Mm. Ja tämä on ollut tämmöinen selvästi tämmöinen television ruutu jossain vaiheessa. On se vieläkin. Niin, no, mutta toi on niin kuin selkeämmin kuvaputkitelevisio. Siis tämä on televisioituu, niin. Joo, aivan. Että pääset televisioon. Mieti, onko jonkun voitto jäänyt lunasta, mutta sen takia, kun se ei ole vaan uskaltanut mennä televisioon. Niin. Niinpä. Ja tosiaan, kun tämä oli tämmöinen vanhanaikainen 80-luku meininki, niin siellä on sitten, me ollaan menty, ollaan oltu tuhmia, ja siellä on tosiaan tämmöinen QR-koodi. Minkä se alla. Varmaan se täti lukee kassalla. Joo, eli sen verran nykyaikaa kuitenkin. Mm. Että ei tämä mikään 80-luku arpaa ole, tämä versio. Sillä tavalla niin, vaikka siltä näyttääkin. Mm. Ja katsotaan sinne äkkiä näin taustapuolet. Ai niin, tämähän näkee vähän. Tämä on ollut. Siitä mä katoinkin, että se on vanhin. Joo. Siitä vaan huomannut sitä. Tämä on siis niin kuin 2011 taidettiin käydä. Joo, ja tämä on siitä se pari vuotta joo, sitten. Joku noheva katsoo sieltä äkkiä meidän ne vanhat videot. Mm. Joo, mutta tämä taustapuoli on pysynyt aika samana. Aika samana. Voitot on lisääntynyt. Joo, enemmän tullut voittoluokkia. Mm. Joo. Ja mitähän toi meinaa toi? Tuolla on toi 238, 255. Olisiko se joku eränumero? Taitaa olla 266, että montako vuodessa niitä tulee. Siitä äkkiä voisi katsoa. Mm. Että. Mutta joo, tämmöinen. Tämmöiset. Joo. Tämä on ihan hauska, kun näitä vanhoja jättää säästöön, niin näkee vähän, miten homma kehittyy. Pistetään uusikin sinne kokoelmiin. No niin. Heido. Heido.